Nyt mennään katkolle ja sitten treenit jatkuu taas kohta. Eliksiirin menossa mukana. Sporttia. Urheilukanava on valtakunnan johtava jalkapallokanava. Vain Urheilukanava tuo Euroopan parhaat jalkapalloliigat ja maailman parhaat pelaajat kotikatsomoihin joka viikko. Italian Serie A, Saksan Bundesliga ja Espanjan La Liga eivät taatusti jätä kylmäksi kotisohvalla. Katso oman suosikkiliigasi huippuottelut viikoittain suorina lähetyksinä parhaaseen katseluaikaan. Eikä maksa mitään. Urheilukanava. Rakkaudesta urheiluun. Voittaako pääministerivaalit keskustan Matti Vanhanen vai onnistuvatko haastajat SDP:n Eero Heinäluoma tai kokoomuksen Jyrki Katainen Kirimäen Oi? Ja mitkä ovat silloin tunnelmat? Se selviää MTV:n tulosillassa vaalisunnuntaina. Tanssii tähtien kanssa. Tänään jo 17:30. Maikkarilla. Uudet Valio Fresh Mixit kylmänä tai kuumana. Kokeile ja yllätä. Valio. Anna elämän maistua. For he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. For he's a jolly good fellow. Which nobody can deny, which nobody can deny, which nobody can deny, for he... Suomalaiseen makuun sopivat uudet jalostajan kotiruokapata-ainekset. Rehellistä ruokaa, kun nälkä yllättää. Jalostaja. Tehdään hyvää yhdessä. Vanhat suosikit, kuten makaronilaatikko, voivat joskus tuottaa pettymyksen. Voit kuitenkin auttaa astianpesukonettasi. Käytetään hieman Fairin tuttua tiskaustehoa Fairi Power Dropsin muodossa. Konetiskitabletit liukenevat nopeasti ja poistavat hankalatkin ruoantähteet loistavasti. Hieno juttu. Anna astianpesukoneellesi Fairin tiskausteho. Poista vanhat kalkkijäämät ja rasva uuden Fairi Power Cleanin avulla, niin astianpesukoneesi tiskaa paremmin. E-Spray Gel on uudenlainen tehokas hoitomuoto lihas- ja nivelvammoista johtuvan kivun ja tulehduksen hoitoon. E-Spray Gel kulkeutuu miselleissä, jotka ainutlaatuisen koostumuksensa ja patentoidun tekniikkansa ansiosta tunkeutuvat ihon läpi särkevään ja tulehtuneeseen kohtaan, lievittäen nopeasti ja tehokkaasti sekä kipua että tulehdusta. E-Spray Gel on saatavissa apteekeista. Kotipizzan kotsone. Mehevää juustoa, pariloitua kananpojan rintafilettä, tuoretta paprikaa, aurajuustoa, rapeaa salaattia, maustekastiketta. Kaikki käänteen tekevästi pizzan sisällä. Nyt saat kotsonesi myös herkullisella barbecue-kastikkeella viimeisteltynä. Hihaa! Saako värjäys hiuksesi näyttämään keinotekoiselta värikypärältä? Hei enää! Schwarzkopf uutuus. Natural and easy hiusvärit. Saat helposti hiusvärin, jossa korostuvat vaaleat ja tummat vivahteet. Hiukset, jotka eivät näytä värjätyiltä. Entä se värikypärä? Se on jo historiaa. Uudet natural and easy värit. Schwarzkopf. Professional hair care for you. Yhdistä väriä suojaaviin Gliss Color Protect 30 hiustenhoitotuotteisiin. Käykö miehisen kunnian päälle? Paskat mulla mitään kunniaa on.
Eliksiiriä elämään. Sportiasta. Tervetuloa takaisin Eliksiiri. Täällä Pallas palkitsee kuntoilija. Täällä on hyvät nousut. Samoissa maisemissa treenaa myös Johanna Rusanen. Ja Johanna on matkalla kohti omaa tavoitettaan. Katsotaan mitä Reijo Jylhä on Johannalle keksinyt. Tästä tulee mulle mieleen noin lapsuuden hiihtolomat Sotkamossa.